Howdy! Today is about to make a video about SysApp, but this video I'm going to make in Finnish, not in rally English as usual, because there are so many good videos in proper English about this device. Elikkä tänään on tarkoitus tehdä asennusvideo tämmöstä SysAppista. Elikkä tässä ei ole kuukausittaisia maksuja, on GPS-trackeri. Maailmalla paljon kehuttu, Suomessa ei niinkään niin tuttu. 24 kuukauden takuu. Tässä on appi, jolla näkee kaiken näköisiä tietoja, näkyy reittejä, pystyy ottamaan sieltä appista, paikkatietoa, nopeutta, akkutasoa. Voi tehdä noita aitoja sinne, ja että se hälyttää. Monenlaista toimintaa. Tämä olisi tarkoituksena laittaa tänään tähän mönkiään, sitten myöhemmin keväällä moottorikelekkaan ja kesällä asentaa moottoripyörään. Eli siellä moottoripyöräilevät kaverit, niin en ole vielä törmännyt. Ilmeisesti joku on Suomessa tätä käyttänyt ja asentanut, mutta en ole nähnyt kokemuksia tästä. Nythän on purettu noita, oliko 3G-verkkoja pois, että saa nähdä, että miten tämä pelaa, mitä verkkoja tämä käyttää. Ja laitan sitten kokemuksia. Olen tämmöisen saanut kaupallisessa yhteistyössä. Ja tässä, jos haluat tämmöisen, kun olet katsonut tämän videon ja näet kokemuksia, niin voit sitten tällä koodilla lunastaa itsellesi tämän pienellä alennuksella. Mutta se noista markkinointipuheista, niin aletaan katsoa, että miten tämä saan tämän paikalle ja miten tämmöisellä setämiehellä tämä käyttö oikein onnistuu. Ainakin mitä on videota nähnyt, niin ei pitäisi olla hirveän vaikea asentaa. Saa nähdä. Eikä pieni unboxausvideo, otettiin penkin pois tästä Outlanderista ja tuolla on akku ja täällä on sitten navat, mihin tämä tuupataan kiinni tämä boksi. Device activation and installation for simplest steps and activate. No niin. Täällä on se itse laite. Aika yksinkertainen. Todennäköisesti punainen napa on plussaa ja musta on sitten maailma. Tämä voi sitten jonnekin vetää tämän boksin niin piiloon. Hirveästihän täällä. Mikä hirveän iso ole, mutta ei täällä kyllä niinkö liiemmälti on niinku tilaa. Toki jos tuolla on kyllä pakoputki, mä en sinne ainakaan sitä ajatellut laittaa. Että jos se vetäisi jonnekin tuonne sitten, tonne katteen taakse piiloon. Nämä haarukkaliittimet tuohon hakunnapoihin kiinni. En nyt tiedä, onko se nyt paras paikka tuolla, mihin se asensi. Elikkä tuonne tulee tämä muovikotelon taakse ja tuohon tulee sitten osimoilleen noin ja tuohon tulee sitten tuplapenkki. Matkustajan penkki vielä päälle, mutta äkkiseltään se tuntui siihen niin istuvaa ihan ok. Piilo ja piuha tuosta sitten navoille, niin katsotaan miten äijän käy. Kätevä ulos, että nämä haarukkaliittimet, että pikkusen tarvii löysätä vaan noita akunnapoja ja sitten saapi pukata sitten alle. Nyt se pitäisi itse asiassa asennus on valmis. Joo, ja lähden teen niin kuin minä, elikkä pura, penkki pois ja muut, koska tässä toinen kohta lukee Connect device to the app by writing the email 15 digits from the device. Eihän minä niitä kattonut. Lukeeko ne missään? Täällä laatikossa. No ei näytä ole. Oi perse. Tää on melkein niinku Ikea. Tietenkin olisi hyvä lukia nuo ohjeet niin etukäteen, eikä vain sinne yrittää soveltaa. No, ei muuta kuin penkki pois ja niin, et cetera. Penkki pois. Kannattaa lukia ne
ohjeet. Tätä ei ollut kyllä tarkoitus irrottaa tosta. Ei saatako meissillä ottaa se sitä irti. Se on ollut turha helppoisuus kerralla mennä. No niin. Tää saatana mitään on. Missähän vitussa se? Eikä tuollahan se on se imeikoodi. No niin. Löytyy. Tuosta olisi parannut purkaa. Vittu! Imeikoodi löytyy tästä kannesta. Niinkö sen olisi olettanutkin, että varmaan löytyy. Ei ne vielä kaikki, että mä purin ihan hyvän asennuksen turhaan etsiä sinne tätä imeikoodia. Ja mä vielä paskoin lisäksi nämä johot tästä. Tai niihin tuli pikku vekki, että ne näkyy, niin ne uudestaan eristellä. Otetaan vähän eristeteippiä siihen. Eli tämä näyttää vaan, että kuinka tämmöiselläkin köpöllä asennuksella, niin katsotaan miten tämä alkaa pelaa. Toivotaan, että pelaa hyvin, mutta se sitten jää nähtäväksi. Jotta ei todellakaan ole mikään pro-miehen asennus. Setämies Edition. Voitte katsoa tästä, kuinka tekisitte itse siistimmin. Mulla kun mä tämän kuitenkin tästä otan sitten kesällä prätkään ja keväämällä kelekkaan, niin katsotaan nyt, että kokeillaan, saa ensin pelaamaan tämän. Niin se olisi jo niinku puoli voittoa. No, kannesta katsomaan se imeikoodi. Siellä se käy ruksuttaa ja näyttäisi, että asennus olisi onnistunut pikku vastustuksesta huolimatta ja laite eli kömpiä on online. Mä vaan otan pikku screenshottia, että miten se näyttää ja pelaa. Ja kokemuksia alkaa nytten käyttää, kun työärtolla ajelee pitkin kyliä, niin pääsee iskä seuraamaan. Joo, ja aika tarkan se antaa tio, eli kömpiän akun volttimäärän lämpötila. Mä en tiedä, mistä se nuo hakkee. Näyttää, että online sitten. Ja ton paikankin näyttää paljon, sitä on liikuteltu. Se on aika tasan tarkkaan. Mä ajoin sen tallista pihalle. Kävin tuossa tiellä ja ajoin takaisin ja nyt se käy putputtaa siinä. Niin aika se tasan hyvin antaa. Nyys, kömpiä, slight movement, geofences. Tähän pystyy tekemään niitä aitoja sitten. Esimerkiksi tälle tontille voisi tehdä sitten. Tässä siitä lähtee liikenteeseen, niin se antaa mulle hälytyksiä. Tuotahan pitää testata, kun työrahat hakkee sen täältä näin, niin näyttää toimivan. Oli kyllä kohtuu helppo tuo asennus. Alta tunti meni ja sitten meni puoli tuntia virheiden korjaamiseen ja katsoo mihin tuo pulikan saa laitettua. Se on tommonen pikku tulitikkurasia vähän isompi boksi. Ainakin näyttää hyvin nytten olevan online. Tästä SIS-appista hän ei oo kuukausimaksuja, se on vaan kertamaksu ja sillä se pitäisi pelata. Nyt ainakin kun ajoin tästä pihalle, mulla on lähellä kaupunkia, niin näyttää pelaavan hyvin. Katsotaan sitten miten se toimii kelekalla. Tarkoitus tänä vuonna ajaa tonne haltille kelekalla, että jos saadaan se sinnekin matkaan ja kokeilla, että miten se pelaa, niin hyvä niin. Mutta joo, asennus. Jos lukisi ohjeita, niin olisi ollut puolta helpompi. Todella helppo onnistuu tämmöisetkin miehet näköjään. Mutta katsotaanpa, teen tästä sitten myöhemmin videota, miten tämä pelaa ja kuinka tämä toimii. Ja opetellaan noiden geofensien ja niiden käyttöä. Mutta tämä perus ainakin näkymä, että ne näet missä se menee, niin se oli ainakin hyvin helppo. Androidilla näytti pelaavan. Tai siis mulla on Android-puhelin
Ja katsoa sitten, että miten jos sen tuohon Appleen iPhoneen asentaa, että miten sitten. Mutta kuulostellaan ja katsellaan miten toimii.